Saara täällä taas ja nyt ollaan Kyproksella Nellan kanssa. Saa nähdä mitä tässä tulee. Mutta meillä on pari spottia katsottu, niin päästään vetämään vähän kartsoja ja tekee kaikkea muuta kivaa, kun Nellakin tykkää sitä niin paljon. Ehdottomasti. Päivä lähtee totta kai käyntiin niin kuin aina ulkomailla aamuinilla altaassa. Let's go. Tonne noin aamuinille. Siellä on jengi jo pulikoimassa. Siellä on meri. Tässä on meidän parveke. Tää on nyt skinny room tour tähän näin, kun aloitettiin tälleen. Niin katsotaan millainen kämppä meillä täällä on. On telkkari, sohvaa, taulu. Yksi juttu ihmiset, jos tuutte Kyprokselle, niin ottakaa adapterin mukaan, koska pistorasia on tällainen. Ihan outo, samalla kuin Jenkeissä, niin tarvii tämmösen adapterin ostaa. Silleen alkuun voi olla shokki, jos ei ole akkuja, ei pystykään lataa yhtäkkiä. Keittiö, jääkaappi, viiniä, vettä ja spraittia, ei sitä muuta tarvii. Vessa ja makkari, on tää aika iso kämppä. Totkunen on, mutta iso. Nyt tosiaan aamuinnille. Muista muuten tilata tää kanava nyt tähän väliin. Kesä on ihan just täällä ja on tulossa Gamers Blastia, on tulossa katsojat päättää temput, on tulossa kartsakisoista videoita ja paljon kaikkea muuta hullua settiä, joten tilata tää kanava nyt heti ja paina tykkäys. Kattelin muuten, että 100 000 tilaajaa on jo aika lähellä. Kommentoi, mitä haluat 100K-spessuks. Keksitään jotain ihan hullua. Sit mennään! Pakattiin kaikki kammat messi ja lähtiin tekemään sitä, mikä on ulkomailla parasta, eli hunttaan uusia kartsaspotteja. Tää on niinku sitä elämää. Pakko sanoa ihmiset, että täällä Kyproksella, kun on vasemman puolen liikenne, niin tuntuu todella oudolta ajaa autoa täältä oikealta puolelta. Mä en tiedä, hahmotatteko tässä videolta sitä, että ratti on niinku väärinpäin. Ja sit se, että niinku, kun vastaan tulee oikealta, niin kyllä on aika kuumottavaa, mutta kyllä senkin tottuu. Mutta ihan vaan tiedoksi, että jos tuutte Kyprokselle ja vuokratte autoa, niin täällä sitä ajetaan ihan väärinpäin. Kannattaa varautua, mutta käy. Joo, koska me ei kyllä tiedetty. Mutta nyt lähdetään hyppiä kartsoja. Eka spotti, Sea Caves. Let's go! On aika kova, että on paikan nimi on Google Mapsissakin Cliff Jumping. Sytyttää kyllä meitä. Ei jännitä yhtään. Hyvin taipuu, hyvin taipuu. Meikäläinenhan vanha pakukuski, niinku veksi. Tää on aina, kun näillä spotille tulee, niin tää tie on aina vähän tämmönen möykkynen, mutta se tuo kyllä sitä tunnelmaa tietää, että kohta mennään hyppään. Musiikossa ajetaan myös. Lähdetään kattoo, että onks toi niinku hypättävissä, koska meri on aina meri. Muistakaa arvostaa merta, koska Suomessa noin järvet ja noin on yleensä aika tyyniä ja tälleen. Ne on toki sumeita, että meri on kirkas, mutta tää meri voi arvaamaton, että se voi olla kunnon aallokko, mihin ei uskalla hyppää tai sitten voi olla tyyntä. Niin. Ai että mä sytyn tälle. Ei mikään mauimala, mutta se on just se suola, että on vähän aaltoa, on vähän terävää kallio, ei pysty tekemään niitä parhaita temppuja. Melkein ikinä. Mut kyllä se on vaan niinku mereen hyppiminen, niin siinä on sitä jotain. Siinä on sitä jotain alkukantaista meininkiä, mitä niinku halutaan vielä nykypäivänä tai kaiken nykyteknologiaa ja kaiken keskellä, niin me halutaan ihmiset nähdä sitä. On muuten kirkasta vettä. On muuten kiva. Do you guys know how deep this is? Yeah, 3 meters around. 3 meters. It's deep enough to jump in. Ah, oh, okay, very good, very good. Dead dive. Or a dirt sink. I wanna see it. I've only seen videos, yeah. Never seen it. Laitetaan hollantilaiset äijät shokkiin. Ne ei ole nähnyt kartsaa ihan. Joo, paitsi video. Käydään painaa niille yksi kartsa tähän alkuun. Paina tuota tykkäystä ja muista tilaa ja lähdetään vetämään. Päivän eka kartsa voisi olla vanha kunnon 360. Meikäläisen lemppani. Tällaisia hyppypaikkoja ulkomailla, missä on ollut. Vielä kun olisi vähän korkeampi, ne olisi täydellä. Mutta on takin kiva, on takin kiva. Pystyttä, pystyttä. Se on helppo. Joo, okei. Okay. Hyvä. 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 Pari suomalaista tyyppiä tuli käs hyppää, niin hyvin meni. Hyvä. Kape cave check. Mä oon aika silleen mukavuuden halunen noissa hyppypaikoissa. Niin tosta pystyis helposti hyppäämään ja pystyy myös nouseen helposti. Huhhuh, oli muuten siisti paikka toi Sea Caves. Jos ikinä oot Kyproksella, niin ehdottomasti iso suositus. Siellä hyppii vaikka ihan perustyyppejä, ketei varmaan ikinä hypännyt mistään. Semmosia tikkuhyppyjä. Jaa, yks
on reko 5 kilometriä. Kiitos. Ja sitten sieltä pääsi helposti kaas ylös ja oli ihan sikakirkasta vettä. Turvallinen hyppypaikka, niin iso suositus, jos olet Kyproksen. Ja Nella ajaa tällä kertaa. Tai, no siis aina. Pappa ajatteli alkaa trikkaamaan. Kyllä, uskovaa tai älkää, mutta vähän pitää aika tälleen lämmitellä. Kun selässä on välilevän pullistava, niin kaikki tämmönen maalla pomppiminen tekee aika kipeätä. Että kyllä nyt yksi CV-fulli pitäisi aina lähteä ulkomaan nurmikalle merimaisemissa. Joo. Mä on mikä paa, deep boy. Silti klubille nää daa, mittoi. Ei ne muuten tänä baaris ois. Mutta koska täällä haa... Ikisesti mut taipuu, sanotaan näin. Pistä liike sen kunniaksi. Nella vuoro. Sekin oli ihan hyvä. Oi, ihan smooth. Ai se alkoi pyörittää. Nella alkoi kuperkeikka pyörittää, niin miettikää mua kun mä vedin täällä näitä. Voi sanoa, että ei mennyt ihan ekalla noin 30 meinaa purkki. Nyt kun tuli hyvä lämpö noista rikkaussessareista päälle, niin ehkä vois käydä vetää kartsa. Tuolta vois hypätä. Kumpa nää kävi Snapchatka mun puolesta? Sinne meni. Brouski. Oli siitä kuumottava spotti, että niinku näkyy tuolla vedessä noit kiviä. Ne oli aika pieni kohta se, missä oli tarpeeksi syvää, mihin pystyi hyppää, niin piti vähän tähtää siihen. Ei viittynyt lähteä tekemään mitään voltteja tai kierteitä. Mut ihan kiva klassik kartsa spotti. Ja tosi hieno tää kallio, tämän mestan nimi on Lover Bridge. Kattoo Suomen peli, Suomi-Kanada, puoliväli erä. Voi olla Suomen vika peli, sit kun tää video tulee ulos, niin varmasti MM-kisat on loppunut jo, mutta katsotaan miten käy Suomen. Kyllä viimeks muuten, kun Suomi voitti MM-kisat puolesta, mä olin Roodoksella ja nyt mä oon Kyproksella, niin ehkä tää tietää niinku hyvä. Järjää ja Suomen peli. Voiko suomalaisempi meininki olla ensi Kyproksella? En tiedä. Ihan hyvä meininki. Tuli jengi vähän tanssi. Kanada yhtäällä johtoo ja täällä on papukai oikein. Täällä tulee. Meillä on täällä niinku korista ja jääkiekkoa. Totta. Tälle valkoiselle kaverille riitti. Ei jaksa tätä touhua enää. Onks tää oikeesti ihan normaali, että tolleen pystyy tekemään? Mä en ole ikinä ennen nähnyt livenä mitään vastaavaa. Mä en jotenkin vieläkään päässyt yli tosta, että miten toi äijä vaan pyörii päällään noin kauan ja noin kovaa. Onks toi niinku jotain yliluonnollista tai jotain? Miten toi tekin toi? Kanadalle tuli toinen maali. Mitä ajatuksia? Täällä on niin paljon musiikkia ja papukaijoja ja kaikkea, niin vaikka keskittyy peliin. Suomi! Nyt kyllä säikähdin. Nää tyypit oli oikeesti näitten bileitten main karakterit. Oli sairaan hyvä meininki koko ajan ja piristi meikäläistäkin, vaikka Suomi hävisi. Se oli sit siinä Suomen osalta noi MM-kisat, mutta onneksi oli kaikkea muuta ohjelmaa kyllä paljon. Että ei silleen tylsää tullut tuolla mestossa, niinku varmaan näitte. Nyt nukkumaan, koska huomenna... Uusi päivä ja uudet jutut! Niin, pakko mennä ottaa vähän GM:ää, niin GM. GM. Pakko sanoa, että meikäläinen pesee hampaita kyllä aika aggressiivisesti. Mä oon huomannut aina, kun mä editoin videossa, kun se hampaita, niin aika kovaa menee. Nyt ollaan matkaa ihan toiselle puolelle tätä kuin saarta. Vesiputous mestaa ainakin. Sanotaan näin, että mulla ei ole aina ihan luotto korkealle näihin vesiputouspaikkoihin. Viimeksi Portugalissa muutama vuosi sitten, kun oltiin, niin se oli ihan kuivunut paikka. Mutta... Tässä me ajetaan. Tämä on muuten kuuma. On ihan sika kuuma. Meillä on ihan täysin nää ilta. Vuorilla ollaan. Aletaan olla aika lähellä. Mä sanon, että on aika hazardit veitit. Mä en nyt kuvannut yhtään, kun on niin kuumotuksen, että ei tiputa mistään vuorelta alas. Jossain täällä pitäisi olla vesiputous. Mä oon vesiputouksen suuri ystävä. Oi. Oikeesti hiki vaan paluu, olipas kuumottavaa. Miks nää on aina tällä sisäpäin? Joo, mä en tiedä, mutta tää oli ehkä pahin ikinä tähän mennessä. Onneksi mä oon ajanut meinaa armeijassa, mulla meni pari autoa vähän. Miten meni, niin ois voinut mennä tääkin vuokra-auto vähän pohjasta. Mut selvittiin perille. Tain kyllä ihan adrenaliinia tästä tota matkasta. Lähdetään vähän hoikkoilemaan. Kyllä tää on kiva lähteä vähän tälleen retkeileen täällä. Näkee oikeesti tämmösiä paikkoja, mihin tiedät sä ei kyllä vahingossa niinku eksyä. Mä näytän teille nyt tossa tämmösiä kuvia tästä paikasta, et niinku odotukset ja sit katsotaan kun todellisuus sama. Mä oon vähän skeptinen näistä. Kumminkin sen verran matkustellut ja mennyt näihin mestoihin ja aina ne ei näytä samalta kuin kuvissa. Eli tässä on niinku odotukset, katsotaan todellisuus. Nyt kun ollaan täällä, niin hoidetaan tärkein pois alta, eli IG-kuvat. Muista seuraa IG:s Arttu Laitinen ja Nella Lipsanen. Vähän niinku silleen, oi, joo hyvä. Meikäläinen totta kai ajatteli näyttää kaikille turisteille, mitä vedetään lihaanista, kun backkäri ihan tartsanina ja näin kävi. Mä lähdin leikkiin tuolla Tartsani ihan leijonassa. Ei mennyt ihan niinku piti toi eka yritys. Kaikki nauraa mulle tää. Mut ei se mitään, oli hauskaa. Mä ajattelin, että mä oon Tartsan, mä oonkin narri. Vähän tuli verta Tartsan seikkailuista, mut ei se mitään. Täällä on kyllä monennäköisiä oman elämänsä Tartsaneita nää.
Pakko sanoa, että tää paikka oli kyllä ihan kuvien verona. Mä en tiedä, jos täällä kun toinenkin putos vielä, niin lähdetään kattoon sitä. Kylmää vettä kyllä on. Toinen vesiputous. En tiedä, pystyisikö tuolta hyppäämään. Depp-tsekkaus täytyy tehdä, jos haluu hypätä, ja on muuten kylmää vettä varmaan taa. Liukas. Pohjaa ryyttää, ei pysty hyppää tällä kertaa. Haluan taas niinku aina muistuttaa Depsekin tärkeydestä. Mä olin ihan varma, että tuolta pystyy hyppää, mutta menin tsekkaa ja aika matalaa oli, niin muistakaa aina tsekkaa pohjat ennen hyppyä. Tää on tämmönen laivan hylky. Siinä on hylätty laiva. On hieno, mutta ei tässä enempää. Jatketaan matkalla. Jaha, tennistä. Joo, nyt on vähän eksoottinen tenniskokemus asfaltilla, mutta tää on miten tää lähtee. Meikäläinenhan voi olla tennismestari. Paljon jaloja asfaltilla, mutta siitä huolimatta tuli yllättävänkin hyvää peliä, ainakin välillä. Ja pääs vähän liikkumaan, tekee aina hyvää vähän urheilla, vaikka onkin lomalla. Etukentälle. Tässä pääsi ihan juoksemaan lopussa, mutta olisi eräpallo. Tällainen voitti tällä kertaa, mutta hyvät pelit oli. Kyllä mä oikeesti osaan pelaa. Elikkä vetää hakee. Katsotaan, mistä mä pääsen sinne. Tässä on tota aita. Tuolla on pallo. Kyllä mä en tästä vaan. Okei. Okei, mä en kyllä pääse täältä takaisin. Olipa se korkea pudotus. Ruotsalaisten broidien kanssa katsoo Latvia, Kanada ja toivotaan vaan, että Latvia voittaa. Okei, ihmiset, nyt mä annan teille maailman parhaan drinkkivinkin. Tää on helppo ja halpa. Tää ei vaadi mitään muuta kuin valkoviini. Maksaa täällä Kyproksella 2 euroa about. Sitä vähän. Ja sitten Sprite kautta 7up kautta joku vastaava, niin sitä tilkka kylkee. Se on siinä. On muuten hyvää. Kippis. Viikon päivä ja käytiin hieronnassa. Täytyy sanoa, että tää oli kyllä meikäläiselle jopa yksi tän matkan kohokohdista tähän mennessä. Pakko myötä, oli tää nyt yks mikä on jo tän verran, niin nyt on ihan niinku tsennolla. Alkaa taipuun tää vasemman niin puolen liikennekin tälleen pikkuhiljaa. Kehitystä näkyvissä. Joo, ei mitään ole. Ennen kuin mennään sukeltelemaan, niin meillä on vaan yhdet uimalasit. Niin meidän pitää ostaa toiset uimalasit. Niin nyt tultiin shoppailemaan. 18 euroa. Semmi kalliit, mut ei oo mitään. Ja sit muuten mennään! Kattokaa kun syvällä ollaan tuolta rannasta. Ja nyt kun tuonne sukeltaa, siellä näkyy jotain vittu tyyppejä seikot. Nyt sieltä täytyy pelata vasta. Se ei oo ihan se! Voi apua kun pelata. Keskellä on vielä. Puolustukseksi itselleni totesin ja silleen, ei oo pelottava toi juttu tuolla vedessä. Niin kyllä mä voin sanoa, että se on aika pelottava, kun sä oot keskellä merta, todella kaukana rannasta. Plus vesi oli vähän sellaista sakeeta ja sit siellä niinku on vaan semmonen hahmo. Nää raki oli vaan silleen, ei mä oon pelottanut. Mua pelotti vaan, että GoPro tippuu. Syystäkin pelotti, kun hengenpelasta tuli sanoa, että nyt äkkiä rantaa, että pari minuuttia niin tulee hirveen tota... Mä oon se meri pelottanut. No kyllä mua se meri ehkä vähän pelotti. Mua pelotti se tyyppi siellä vedessä. Niin kirkasta vettä, että en oo kyllä varmaan melkein ikinä nähnyt missään. Täällä kyllä sielu lepää, ei voi muut sanoa. Niin ihmiset rakkaat, nyt on viimeinen ilta, eli tää video alkaa oleen lopuillaan, mutta tällainen reissu meillä oli Nellankaan hyvin meni niinku hengis ollaan, vaikka tossa hengenpelastaja tuli jo paikalle vähän varoittaa. Tilaa tää kanava, tykkää videosta ja kommentoi, jos haluat lisää reissuvideoita, onks ne kivoja vai ei. Tilaa Nellan kanava, Nellallakin on YouTube-kanava. Tää on salaisuus kaikille, jotta video loppuu, niin käykää kaikki tilaa Nellan kanava. Ei siellä mitään oo. On siellä short-videoita, hei. Totta kai seuraa IGS, Arttu Laitinen, Nella Lipsanen. Nyt on kesä tulossa, eli videoita on tulossa, joten nähdään seuraavan videon parissa. Se on moro! Moro!